Meitä oli kohdannut silloin suuri tragedia, niin kuin ennen sitä, että mun isä oli kuollut. Tai no virallisesti siis isäpuoli oli kuollut, kun mä olin ollut viimeisillään raskaana. Ja sitten semmoinen niin kuin pesänrakennus sitten niin kuin vauvan tuloa varten oli jäänyt niin kuin tosi pahasti kesken, kun se oli siirtynyt se vauvahuoneen laittaminen sitten hautajaisten järjestelyyn. Ja se, että sitten mä muistan, että meidän lapsella ei ollut silloin huonetta ollenkaan. Ja se, että se huone oli täynnä vaan siis sellaisia siis niin kuin muuttolaatikoita, että oli tullut jotain ryönää sitten tuolta niin kuin vanhempien kodista niin kuin meille ja tälleen. Että lähdettiin oikeasti niin kuin liikenteelle semmoisesta myös aika isosta kriisistä. Että ei ollut oikeasti myöskään voimavaroja. Että prioriteetit oli ollut ihan muualla niin kuin äkillisen menetyksen jälkeen surussa ja kaikessa tämmöisessä, että ei ollut niinku todellakaan resursseja sitten siis niinku semmoiseen, mutta sitten samaan aikaan oli kuitenkin tosi iso kaipuu sille, niin se oli todellakin semmoinen hetki, missä oikeasti kannatti ottaa apua vastaan. Jep. Ja mä koen niinku ammattijärjestönä myöskin, se oli hyvä semmoinen opinpaikka, koska tavallaan siinä oli niinku niissä tavaroissa oli aika paljon tunnesidettä myöskin niinku kiinni. Ja tavallaan silleen, että mä olin ihan aloittelija silloin, niin tavallaan se oli aika niinku hyvää myöskin semmoista niinku ihmisten lukemista ja muuta. Tavallaan siitä, että okei, no nyt ei ole ehkä hyvä hetki karsia näitä tavaroita tai nyt selkeästi rupeaa virtaa loppumaan, että nyt kannattaa ehkä ottaa pikku evästauko tähän väliin tai muuta vastaavaa. Että se oli jotenkin semmoinen niinku tavallaan haastava aika, mutta se oli tervetullutta tavallaan ehkä semmoista niinku rauhaa ja semmoista seesteisyyttä, mitä siihen tilanteeseen ehkä niin kuin sillä tavaratyöllä sitten saavutettiin.